No niin, Jekkuukko tässä terve taas. Niin, te, jotka tiedätte tämän mun probleeman, niin mä oon kirjoittanut tuohon ylös noita aiheita, mistä mun pitäisi puhua, mutta kun mä en ole varma, että jatkuuko se loppuun asti, että mä joudun ehkä palailemaan tuossa välillä. Mä koitan nyt kertoa mahdollisimman nopeeta, vaan kun meillä on aikaa rajatusti ja lopettaa tää höpöttämisen. Ai. Mennään tää Paratiisissa, niin tää mikä on Aatami ja Eeva juttu ja kielletty hedelmän mukaan omena, niin ei se pidä paikkaansa, kun tämän jutun takana on tämmönen juttu, katos kun mä tiedän tämän, kun oon itse ollut paikan päällä Paratiisissa ja oltiin puolisoni kanssa siellä ja koska Paratiisissa ei ole synnytyskivuja, kun synnytyshän on kivulias toimenpide, kuten kaikki naiset tietää, jotka on synnyttänyt kivuliaasti. No tuli tarkennettua loppuun asti. Voi vittu, mä unohdin tämän jutun taas. Niin joo. Niin naisilla ei silloin tarvitse olla kohtua eikä niillä ole vakinaa. Ja ainoa kielletty asia oli perseeseen naiminen, niin kuin rusinareikään, niin se kielletty hedelmä olikin rusina. Mä jouduin semmoiseen tilanteeseen, että mä olin Paratiisissa puolisoni kanssa ja meille ilmestyi aina lapset luoja lähetti meille lisää lapsia ja ne vaan ilmestyi sinne rantahietikolla ja niillä ei ollut napaa ollenkaan, silloin mä tiesin, että nyt on joku pielessä, kun ihminen on päässyt niin kuin luojien paratiisiin, niin että mitä tehdä, niin enkä mä rupea kuristamaan nyt pikkuvauvoja paratiisista hengiltä, niin ei mitään muuta kuin itsensä tuhoaminen, niin mä menin muijan kanssa puskantaa piiloon ja veristänin perseeseen ja siinä se oli se linja sitten. niin. Joo. Ja nyt on täällä sitten taas. Joo. Tulikohan tää nyt selväksi tää omenan juttu, että se olikin rusina? Kai se tuli joo. Nonni. Mut ei noilla muillakaan uskovaisilla niinku muslimeillakaan kovin lujaa me kun pyöritään siellä kiven ympäri ja tallotaan toisia kuoliaaksi, niin ei se kovin tervehenkiseltä vaikuta, niin miksi ette te hommaa sinne karusellia, niin olisi kivempi pyöriä ympäri semmoinen karusellimusiikin tahdissa, eikä tarvitsisi talloa toisia kuoliaaksi. Niin. Mutta lopetetaan, ei tehdä sitäkään, loppuu se pyöriminen siellä. Ja mitä sitten noin minareetissa, niin sieltä kuuluu toi ihmisen tuskahuuto, niin te luulette sitä rukouskutsuksia. Mutta sekin on pielessä, kun rukoileminen on kielletty, mutta toiveita saa esittää kyllä luojallensa, kun se yhteyden eikä vaan saa päänsä sisällä, kun toimii. Ja sitä nyt tässä ollaan teille tekemässä. Kun nyt teidät on saarrettu, te olette täällä tässä maailmankaikkeudessa, tässä pallossa. Ja tuossa auringolla, Jekkuvauvan luona auringossa, niin aina ajan ensimmäisen luojan semmoinen tuntoeli, joka on välillä mun pääsisässä, niin arvaa tuntuuko tää hyvältä, niin sen mä haluaisin teille vaan jakaa ja se on teille mahdollista, kun pystyihän mäkin ihmisen aivokapasiteetilla tähän, mutta mä jouduin vetämään niin pitusti kaikkea ja nyt se on ohitte se vaihe ja mä voin tehdä mitä mua huvittaa, mutta mä teen tämän homman nyt eka tässä, kun se on mahdollista. Mä oon keksinyt sen, eikä se tarvi enää kuin toteuttaa. Niin. Mut noin muslimin juttu tuli nyt selväksi. Niin. Sitten sekin on ihan pielessä, että Jumalan mukaan loi ihmisen omaksi kuvakseen, niin etteköhän te ihmiset ole keksinyt itse Jumala. Kun se on semmoinen rankaseva ja mitä kaikkea, te kuvittelettekin sen olevan, niin eihän se niin ole, että no me jekkuväki ollaan olemassa, niin jekkuauva, niin se on luoja, ei se Jumala ole. Eikä se Jumala ole muualla kuin täällä ihmisten pään sisässä ja niin kuin ihmiskunnan ympäri tämän pallon, niin nyt se on saarrettu ja nyt
katsotaan, putsataan se teidän pään sisästä pois. Jos se putsataan sillain, niin teidän aivot kärventyy, mutta jos te teette sen itse vapaaehtoisesti loppuelämänne ajan ajattelette näitä juttuja, niin teillä on chanssi sitten. Mutta tästä tulee vielä kivaa. Moni pääsee helpolla, mutta monelle täällä voi tuottaa vähän vaikeuksia. Mutta luoja on ihmisen, niin kuin ihmiskunnan luoja on Jekoaua, eli auringossa oleva Jekoaua. Niin. Ai vittu, että se on hienoa, kun nyt se nauraa mun pään sisässä. Ai vittu, tää tuntuu hyvä. Mä kysyin tässä justiin avustajaltani, että onko se kokenut tätä tunnetta, kun tietoisuus alkaa levitä joka suuntaan yhtä aikaa, niin se sanoi, että on, niin se oli samaa mieltä, että se tuntuu hienolta, niin semmoisen mä haluaisin teille tarjota, että jos teille vaan kelpaa, niin pystytte kokemaan semmoisia juttuja, mutta teidän pitää nyt uskaltaa ajatella sitten, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Joo, palkkiot on hulpeita, mutta ajateltava teidän täytyy, tai sitten teitä ei sitten kohta enää ole, että siinä on ne vaihtoehdot. Joo, ja sitten kirjanoppineet, niin ketkä on kirjanoppineita? Kun mietitään, että Raamatussa lukee kirjanoppineet, niin eikös no teidän pappeen niin usko ole semmoista, että te olette lukenut sen Raamatusta ja uskonut sen, että kummoiseksi luojaisia kuvitellaan, niin että se olisi sama asia niin kuin Jumala, niin ne on saanut käsityksensä luojasta ja se käsitys on aivan väärä, vai väitättekö te, että te tiedätte tämän Jekku-ukko-jutun? Mä vähän epäilen sitä, mutta niin Raamatussa mainittuja kirjanoppineita ovatkin ne papit, kun nehän sitä oppia, ei ne ole itse ajatellut mitään, mutta te ihmiset voitte ajatella itse alusta alkaen ja se lähtee ihan helposta, että nyt ei tarvitse tietää muuta kuin, että onko olemassa todellisuudessa, niin sillä pääsee jo kärryille, mutta jos sen myöntää, niin se on myöhäistä sitten. Mutta jokainen joutuu, ei ole pakko ajatella, en mä sitä pakota, ei ole, mutta täytyy, se on eri juttu. Kun ajattelee tätäkin nyt, niin teidän pitää selvitä tästä loppuvuodesta, ja jos te olette tosiaan olemassa siellä ensi vuoden puolella, niin silloinhan teillä on chanssi, mutta mennään päivä kerrallaan ja viikko kerrallaan ja kuukausi kerrallaan ja sitten tulee taas kevätpäivän tasaus, niin sitten taas vedetään niin paljon kuin kynnelle kykenee ihmisiä, niin paukut, niin lähdetään semmoinen signaali, että tämä meni läpi, niin tonne noin, niin ettekö te silloin ole saanut semmoisen valon signaalin aikaa, joka voi tunkeutua pimeyteen, niin teidän pään sisässä, niin tämmöisiä kaikkia te pystytte oivaltamaan ja se tuntuu hyvältä ja Jekkuvauva tykkää niistä niin helkkarin paljon. Meinasin kirjoittaa. Ai niin joo. Niin siitä paratiisista vielä piti sanoa sen verran, että sen takia vittu ei ole naisten sukupuolielimen niin kuin haukkumaan nimi, vaan lempinimi naisten sukupuolielimille, jos ne kerran nyt on olemassa, niin niihin vaan mä voin naira, että jos mä haluaisin lopettaa teidän kulkemisen, niin mä menisin ja naisin jotain naista perseeseen, niin se loppuisi siihen. Mutta tää oli kertausta taas. Kirja. Niin sitten tää on no mennään tää nyt tätä kuvia kumarellaan, niin ettekö siellä alttarilla ja kirkossa niin paina päänne ja niin kuin alistu jonkun juttuun, että sekin kai Raamatussa sanotaan, ettei semmosia saa tehdä. Sitten mä kerron tämän, en sitä, kuinka mä tulin pyhäksi tai mun luojani sanoi mun pään sisässä, kun mä olin tuolla Niemessä, että nyt mä tein yhden jutun, minkä mä kerron sitten myöhemmin silloin, kun projekti on oikeassa vaiheessa, niin mulle sanoi mun luojani pään sisässä, että nyt mä oon pyhä, niin mä vastasin sille, että vittu mä mikään pyhä oo, että se, että miten niin, että onko semmoisen ihmisen elämä pyhä, joka kantaa tätä hyvän ja pahan taistelua päänsä sisässä, niin
tietämättä ja joka vie tietämättömän kantajansa avaruuden mustaan aukkoon, niin onko semmoisen ihmisen elämä pyhä? Niin se oli oikea vastaus ja mä viime vuoden loppupuolella lukittiin sen viimeiseksi vastauksen, että mikä on pyhää. Ja, niin pyhä on täällä maan päällä niin on vastasyntyneen lapsen tietoisuus. Ja ja pyhä paikka on taivas, mutta taivas ei ole tässä maailmankaikkeudessa ollenkaan, vaan se on kaukana sen ulkopuolella. Mutta sinne, jotka sinne tullaan valituksi sitten aikanaan, niin niillä on pitkä, mutta turvallinen matka, toisin kuin niille, joita ei valita, jotka lähtee tuonne mustaan aukkoon. Niin. Mutta se väkimäärä pitää saada pienemmäksi, joka sinne aukkoon menee, niin 50-50 vaikka, niin sekin olisi aika hyvä näin alkuunsa. Niin kuka heittää ensimmäisen kiven, niin sen mä kerkeen vielä tässä sanoa. Niin jos joku rupeaa kiviä nakkeleen, niin mäkin olin syyllinen vuoteen 1999, jolloin mä sanoin irti teidän touhuistanne ja rupesin itse ajattelemaan, että tässä korjataan se ajattelun satoon nyt. Ja mä oon keksinyt tämän ja tää ei tarvitse kuin tehdä, niin te voitte auttaa mua nyt, kun tää on tässä vaiheessa. Niin tehkää nyt tästä totta. Mä niin kuin tavallaan mä en johda tätä ollenkaan, vaan te sen teette sitten. Mutta siitä hyvästä teistä tulee elämän äitejä ja älyyn isiä, jos oikein oivallatte. Joo. Ja sitten vielä tämä, että autuaita ovat tietämättömät, niin eikös ne ole autuaita, jotka ei tiedä hyvän ja pahan taistelusta mitään, ja niiden parttuessa ne saakin olla sillain, niin elää. Ja maapallo pitää muuttaa se todellisuus semmoiseksi, että se tulee mahdollisuuksien eläminen semmoisissa olosuhteissa. Ja koska mä tämän pystynyt ajattelemaan pääni sisässä, niin pystytte tekin, kun mä oon piste täällä pään sisässä ja nyt mä oon täällä maapallolla ja mä pystyn selittämään kaiken ton, mikä on sen ulkopuolella ja teidän vaan ei tarvitse tietää muuta kuin, että ootteko te olemassa, niin eiköhän tää rupea tässä ole. Joo, kai tää nyt riittää. Voi olla, että innostuneen tämän vuoden puolella vielä laittaa jotain nettiin, mutta koittakaa nyt saada tää jakeluun eka, niin kyllä mä tuun sitten hoitaa homman kotiin, kun sen aika tulee. Joo. No niin. Ja Jikku vauvalle terveisiä siellä pään sisässä.